No niin, moro. Mitäs kuuluu, Rauli? Kerro, missä me ollaan. Me ollaan Tampereen klubilla ja nyt on 9. maaliskuuta. Ja Trash and Underground Film Festival starttaa vartin kuluttua, eli katsotaan vähän independent-elokuvia. Ui, näyttää kovalta festivaalilta. Mitäs sä täällä teet? Mitä helvettiä sä tästä teet tässä videossa? No, mä oon juontamassa tätä. Ville huijas mut taas. Niin. Se sanoi, että lähetään klubille ryyppäämään. Ja sitten kun mä tulin tänne näin, niin Ville... No niin, sä sitten muuten juonat tän tapahtumaan. Niin. Joo, nyt sä joudut juontaa sitten 4 tuntia tätä niin. Hienoa festivaalia. Mutta onneksi mulle on luvattu 100 drinkkilitraa. Joo, ne on kaikki sinun. Sä saat juoda 100 litraa olutta. Niin, koska ne on litran tuoppeja. Joo, täällä juodaan litran tuoppeja, kyllä. Joo, mutta joo, tämmönen 4 tota, niin, näytöstä ja ihan näyttää siis niinku laadukkaalta. Mä oon nähnyt näistä muutamat ja tota, niin kyllä täällä ihan hyviäkin filmejä on, niiden paskojen seassa. Joo. Täytyy sanoa, että tänä vuonna oli kyllä silleen onnellinen tilanne, että niin kuin toisin kuin ehkä muutamana aikaisempana vuonna, niin on ollut vähän tämmöistä niin kuin vajetta tässä niin kuin ehdokasfilmien tota noin, niin saapumisessa. Mutta nyt oli kyllä semmoinen vuosi, että sai oikeasti jo valita, tiedätkö, niin kuin parhaita paloja sitten sieltä tuota noin, niin kuin ohjelmistoon. Ja se on niin kuin onnellinen tilanne kyllä. Tietysti siinä joutuu kyllä katselemaan niitä vähän vähemmänkin hyviä filmejä, mutta ei se mitään. Kuule, se on tuskan kautta saadaan paras mahdollinen, tiedätkö, lopputulos aikaiseksi. Kyllä. Siis se että niin kun sanotaan, että taide syntyy tai kumpuaa niin kun tuskasta, niin se on kyllä Findien kanssa, se menee sillä tavalla, että se ei välttämättä kumpua ehkä tuskasta, mutta se tuska sitten taas on siirretty sitten niin kun sinne tämän ruokaketjun toiseen päähän. Näin on. Joo, ei mitään, hei kuule, aletaan tästä, niin kun sitten mennään eteenpäin katsomaan vähän filmiä. Käymäänkö kaikki koljat? Juu! Hei vaan kaikille ja tervetuloa Trash and Underground Film Festivaaleille. Yes. Eli seuraavaksi tullaan näkemään sun ohjaama elokuva Kotiin paluu, niin kuinka valmistelisit yleisöä tähän kokemukseen? Varmaan sillä, että nyt mennään ehkä vähän vakavampiin tunnelmiin, eli tämmöistä skandinaavista neonoiria vähän ehkä 80-90-luvun hengessä luvassa. Ja tämä on ollut tämmöinen vähän ikuisuusprojekti, että 2 vuotta makas editissä, mutta nyt se on vihdoinkin valmis. Hienoa. Eikö vielä anneta aplodit. Eli Esa Jussilan Kotiin paluu! Esa Jussila, moro! Sun leffas näytettiin just tässä vähän aikaa sitten täällä festivaalilla. Mikäs on fiilikset? No, ihan jees. Onhan sitä nyt nähty jo aika monta kertaa. Siellä oli kuulemma joku ei pystynyt katsoa niitä väkivaltakohtauksia, mikä aina niin se on positiivinen. Se oli varmaan tää kalju... tää kaljupää tässä. Ihan varmasti. Just tää tämmönen viinisnopi. Mä oon niin tullut hienosti elokuvia tänne kattoon ja sit mulle tarjotaan tämmöstä, niin hei. Esa. Mun mielestä olisi hyvä, jos sä kuvaisit jossain semmonen kohta, missä mummua ammutaan pumppuhaulikolla päähän. Mä oon ihan samaa mieltä. Se on kuulostaa helvetin hauskaa. Joo. Mä haluan. Wait a moment. Mitäs Ari? No. Mitä on Arin kuulumiset? No, mä oon nyt tuppis, eli hyvä kuuluu. Hyvä. Ja Vilmi on lyöty lukkoon. Ja Back to Digi etenee, että 1 000 000 vuotta tehtiin ja se etenee. Kysyn vaan, että joko alkaa 2. kuvaukset? Ei. Ei. Älä nyt. Vielä eli jos spin-offi, että Karhunen olisi pääosassa, niin että kun, että Torkon taikina tarinat. What? Ei sitä pirvitse. Ja aplodit. Tervetuloa. No niin, kerropas yleisölle, että minkälainen elokuva me tullaan näkemään. No, tämä on semmoisen lyhyt elokuvatrilogian päätösjakso, The Congregation. Mä en tiedä, oletteko te nähnyt aikaisempia The Contractia ja The Consequencea. Muutamat on nähnyt.
Ne on Vimeossa ilmoitteeksi nähtävissä, että meikä katsoa tämän jälkeen, vaikka nyt näette sen päätösjakson ensin. Niin kuin mäkin jäin näin Jedin paluun ensin, kun niillä on lapsi. Mä niin kuin kertoa sit leffasta. Niin, siis se on semmonen vakava työkuvaus yhdestä mun elämänvaiheesta. Tämä varmaan riittää. Annetaan tässä vaiheessa aplodit Carlotta Moore elokuvan tähti. Ja tosiaan tämän elokuvan jälkeen tulemme näkemään Mikko Lintusen ohjauksen Viimeinen suudelma. Entäs Jari? Jaaha, mitäs? Onko mitään uutta produktio niin sanotusti tuotantoputkessa? Ei ole tuotantoputkessa, mutta käsikirjoitus on kasassa, silleen niin kuin raakaversio, mutta joo. Saa nähdä, että missä vaiheessa, kun itsekin pääsin vihdoin taas työelämään mukaan, niin nyt ei ole hetkeen tiedossa lomaa. Sillä voi olla semmoinen vaikutus kyllä. Pystytkö vähän spoilaa, että mikä on aihepiiri, tiedätkö? Tällainen rikosjännäri. Rikosjännäri? Se olisi niinkään mahdollisesti jatkoa edelle yhdelle tutulle leffalle. Ammutaanko siinä mummua pumppuhaulikolla pää? Ei ole käsikirjoitussa, mutta se voidaan ihan hyvin lisätä sinne. Kenties voitte ottaa Esaan yhteyttä tässä asiassa. Siis jokaisesta elokuvasta tulee heti parempi, jos siinä ammutaan mummua pumppuhaulikolla pää. Se voi vähän irrota sieltä, mutta ei se mitään. Se voi olla ihan irrallisena. Mieti kuinka paljon parempi elokuva Citizen Kane olisi, jos siinä ammuttaa mummua pumppuhaulikolla pää. Ja mikä on parempi? Citizen Kane. No niin. Niin paljon parempi elokuva. Ihan jokainen elokuva on sitä. Esimerkiksi niin kuin Beethovenin toinen. Sekin. Pikku naisia. Yksin kotona. Heti parempi. Se voisi olla, oliko se siinä Yksin kotona 2, missä on se mui spukemummo siellä Central Parkissa? No, joo, sitä olisi voinut ampua pumppu. Sitä ei olisi ammuttu pumppuhaulikolla päähän. Se on hyvä elokuva. Ai ai. Tässä niin kuin avautuu ihan uusi frontier niin kuin elokuvan tekemisessä. Moro! Hei! Terve! Tommi Salma ja Matti Suksi, moikka! Mites teillä on mennyt festivaalit? Eli... Oikein hyvin ollaan nähty 0 elokuvaa ja tullaan näkemään 1 elokuva tänne. Mä katselin vähän aikaa, toi hienosti toi kuva näkyy tästä näin, niin me voidaan periaatteessa katsoa tosi kätevää. Niin, niin. Tää on mun mielestä niin kuin tosi suuri parannus tää, että niin kuin näkee oikeesti täältä niin kuin baarin puolelta tonne, tiedätkö, niin kuin esteettä tonne kankaalle. On, tuffi menee eteenpäin. Aivan, mä oon joka vuosi. Mielenkiintoinen kohtaus käynnissä. Niin, siellä oli toi joo, nyt mä muistan toi. Dinosaurus ja tissit. Joo. Rauli innostui. Ei, no niin, tää oli vitsi. Et sä oikeesti innostu dinosauruksista ja tisseistä? Siis, dinosauruksista tissit ei kiinnosta. Ne kiinnostaa mua, siis tiedätkö, niin kuin näin vähän. Ja tää on vielä vähemmän, tai ehkä vähän enemmän, isommin kiinnostaa, mitä Ville Lähteen penis on. Mun piti just sanoa, että se on varmaan sun kullin pituus, mutta... Siis kun me ollaan puhuttu sitä hetken aikaa tässä, mä ajattelin, että... Niin, joo. Tää on kyllä paras haastattelu ikinä. Ei mitään, hei, hyvä pojat, jatkakaa vaan. Moi. Mitä Andres? No mitäs tässä? Miten festivaalit etenee? Ihan ok. Mä en ole vielä yhtä ainottakaan leffaa nähnyt, mutta kyllä se siitä. Siis kuulostaa ihan perusfestivaalilta. Hei, mutta me tullaan yleensäkin tänne sen takia, että me nähdään oikeasti ihmisiä kerran vuodessa. Juuri näin. Niin, ja ne sattuu olemaan myöskin meidän ystäviä. Ja aivan. Niin kuin, se on ainutkertainen tilaisuus nähdä semmoisia ihmisiä, joita ei näe muuten niin kuin vuoden aikana. Joo. Mitäs äite? Moi. Joo, hei. Tässä on mun äiti. Niin. Hyviä elokuvia, joo. Hyviä kavereita. Hyvä Andreas, sulla on tapaan ystäviä. No, mikä sun mielestä on paras filmi, mitä sä oot tänään nähnyt? Tää, missä hakattiin kaikkia kauheasti. Eli mikä niistä? Olikohan se toka?
Kotiinpaluussa oli hyvä, paljon hakkaamista. Se on ihan joo, siinä on kyllä paljon hakkaamista. Paljon tuijoteltiin. Tuijoteltiin ja hakattiin mutta paljon. Mutta olisi kannattanut käyttää vielä pistintä, koska se olisi kivoja viiltoja voinut sillä tehdä. Niin, että sun mielestä oli liian vähän väkivaltaa. Kyllä. Joo, okei. Okay. Täytyy Esolle sanoa, että niin kuin meidän äiteen sanotaan, että liian vähän väkivaltaa. Liian easy filmi kyllä. Joo, siis kasvoihin kohdistuva olisi ollut koko vartalopisteen. Joo. Missä vaiheessa on munat alkanut kasvaa sisäänpäin? Niin senkin Esa, että miksi et sä kuvaa enemmän väkivaltaa? Ja kengät pois ja varpailee jotain. Happoo. Niin, kun niitä olisi voinut leikellä. Joo. Hei, come on Esa. Niin. Tää kuulee. Mitäs Jussi? Tää on mun veli. Niin, ootko sä nähnyt tänään mitään filmejä tuolla? En mä katsonut yhtäkään filmiä, mä oon keskittynyt olennaiseen. Eli mikä se sun mielestä on? Dokaaminen. Ei, mä katsoin vähän yhtä leffaa ja Hirviössä on jonkun jätkän kuulla. Mitä? Love that shit. Viriteltiin jätkän. Hirviö söi jonkun jätkän. Niin sä näet ton portugalilaisen filmin. Joo, se on kyllä tosi hyvä. Mutta siis niinku hei, tervetuloa festivaalille. Siis niinku täällä näkee just tätä, tätä materiaalia. Ei muuten, ei suoraan. Taitaa olla. Suora lähetys. Ei oo suora lähetys. No niin. Moikka, hei. Moikka. Mites Sanna ja sitten Markku siellä, moi. Moi moi. Mites teidän festivaali etenee? No ihan kivasti on tässä etenee, ei meillä mitään. Teilläkin on juomat siinä edessä. Joo. Kolme elokuvaa ollaan katsottu, joo. Hyvä. Joo. Ihan loistavasti. Joo, sä päätytte sen kanssa siitä, missä hakattiin tosi paljon. Mm. Joo, se oli hyvä ja sitten on portugalilainen. Pippeli syötiin. Sanoisitko, että festivaalin kohokohta on ollut, että kun pippeli syötiin? Se oli aika kamala mielestäni. Tää tuli sitten pois. Näin miesnäkökohdat on aika raaka kohta. Joo, oli. Ei, mutta siis hei, come on, se on ollut. Me tässä mietittiin, että tää on varmaan niin kuin, nyt on 19 roskafilmi kautta TUF-festivaali. Ensi vuonna varmaan 20 vuotta. Oho. Eli tässä on pitkä historia. Tämä alkaa olemaan jo siis semmoinen niin kuin, tiedätkö, instanssi, että kaikki tietää, että siis tämä saattaa olla festivaali, missä syödään esimerkiksi pippeleitä tai jotain muuta niljakasta tapahtuu. Mutta niin kuin, se on ihan mukavaa, että tässä niin kuin, kaikki tykkää, kaikki nauttii näistä. Ja elokuvien taso on parantunut täällä viimeisellä. Joo, eikö se ookin kyllä? Kyllä se on tosi hyvä. Joo, ja siihen, koska on viimeksi ollut 10 vuotta sitten, mä oon viimeksi ollut, kun oli YOLA, niin kyllä mun mielestä niin parempia oli. Siis oikeesti, sitähän on monta vuotta, tiedätkö? Sitä on ainakin yli 5 vuotta, tiedätkö? Joo, siis silloin mä oon viimeksi ollut. Miten sä vertailisit niinku tunnelmaa tämän paikan ja YO välillä? Koska YO:ssa oli silleen, että se oli vittu pakattu täysin. Oli. Sehän oli niinku... Oli ja se ei ollut enää sit tietenkään kiva, mutta siellä oli kyllä useimmiten siellä baarin puolella. Ehkä mun tää on paljon parempi. Joo, siis tässä tykkään paikkaa. Ja äänen toista, siis äänen toista. Täällä oikeesti saa selvää, tiedätkö? Niin, siis YO:lla oli monta kertaa sieltä, en mä kuule mitä helvettiä täällä takaa. Niin, vittu, mistä saa vittuakaan selvää? Näin on. On parempi. Tulemme ensi vuonnakin uudestaan. Okay. Sitten kolmannen näytöksen viimeinen elokuva, eli Hei me ollaan kiipelissä, mikä on mun mielestäni jo nimen perusteella tämän illan paras elokuva. Saisinko ohjaaja Aleksanteri Jaakkola tänne näin runsaiden aplodien saattelevan? Yeah! No niin, tosiaan kyseessähän on Kopmi Productionsin elokuva, joka on kunnostautunut sillä tavalla, että teillä on ollut todennäköisesti joka kerta täällä aina joku hyvin hämmentävä elokuva esillä, vai onko väärässä? Vuodesta 2014 alkaen. No, mutta siis eli toisin sanottuna 5 vuoden ajan olette hämmentänyt ihmisiä. Seuraava elokuva, Hei me ollaan kiipelissä. Mitä sä voisit sanoa leffasta? No, eilen taisi tuo hallitus kaatua, niin katsellaan se. Yeah! Sen kunniaksi sitten tämmöstä kevyttä satiiria. Hei, me ollaan kiipelissä. Yeah! Yeah! Juha Sipilä vittu kyrpärunkku saatana! Ei kun Ville lähde, sä oot sää.
Ai niin.